Hei vaan kaikille ja tervetuloa Onnen arvan pariin. Mun nimi on Katria Daller ja mä toimin tänään teidän juontajana täällä. Ja hei, mennään ihan ensimmäisenä katsomaan, että mistä oikein on kyse Onnen arvassa. Lähetä viesti arpa numeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon muuta. Lähetä siis heti viesti arpa numeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. Onnen arpahan on siis hyvän tekeväisyys arpajaiset, joiden tuotto menee sinne Tesy ry:n toimintaan, eli eläinsuojeluyhdistyksen toimintaan. Yksi puhelu on aina yksi ostettu arpa, ja kuulet ensin siellä linjalla, että onko se arpa onni sinua suosinut ja oletko voittanut jonkin näistä upeista arpajaisvoitoista, joista osa pyörii tässä ruudulla. Siellä myöskin 20 000 euron arvoinen lahjakortti on päävoittona. Ja arvan ostamalla sulla on myöskin mahdollisuus päästä tänne suoraan lähetykseen vastaamaan tietokilpailutehtävään ja voittamaan ruudussa näkyvä potti itsellesi. Sinne tuli ensimmäinen tietokilpailutehtävä nyt ruutuun ja sieltä etsi yksi erilainen kuva. Ja nyt tulee sitten myöskin potti. Mä kuulin, että 10 euroa sinne nyt tulee ensimmäiseksi. Lähtekääs mukaan. Täällä mä odottelen. Mä sanon, että vielä tää on helppoa, mutta mennään koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Siellä on nyt nähtävästi 369 kuvaa, joista jokin sitten eroaa muista. Sun ei tarvitse kertoa mulle, millä tapaa tämä kuva eroaa muista. Kerrot vaan ainoastaan koordinaatit, yksi numero ja yksi kirjain sieltä. Ja jos ne menee oikein, niin sulle lähtee tää 10 euroa. Ja mä toivotan kaikille myöskin aivan todellakin hyvää arpa-onnea. Siellä on 29 000 arpajaisvoittoa, joista siis osa pyörii täällä ruudulla koko ajan. Niistä toivottavasti jokin sinulle napsahtaa. Kuulet ensin siellä linjalla, että oletko jonkin noista arpajaisvoitoista voittanut. Ja sen lisäksi sulla mahdollisuus päästä sitten tänne suoraan lähetykseen kertomaan tietokilpailutehtävään ratkaisu. Etsi yksi erilainen kuva. Siellä on tommonen, mikäs toi nyt sitten onkaan, onko se joku härkä? Joo, härkähän siellä on. Se on, onkohan sillä tommoset nyrkeiluhanskat? Kyllä, nyrkeiluhanskat on kädessä tällä härällä. Ja jokin kuva sieltä nyt sitten eroaa. Sun ei tarvitse kertoa, millä tapaa se eroaa muista. Mutta kunhan kerrot oikeat koordinaatit, niin sillä päästään pitkälle. Kenestä tulee ensimmäinen voittaja tähän lähetykseen? Täällä mä odottelen ainoastaan sitä, että puhelin pirisee studiossa 0600 03000. Lähde ostamaan itsellesi arpa. Tuet myöskin erittäin tärkeää aihetta, eli Tesy ry:lle meillä tuotto menee Onnen arvassa. Se on siis Turun eläinsuojeluyhdistys ja heidän toimintaa tuetaan. Hei, siellä ensimmäinen arvan ostanut henkilö linjalla. Kuka siellä? Seija. Moi Seija, kerro sun vastaus. A3. Onko se A3? Kyllähän se on A3. Onnittelut, 10 euroa lähti sinne lahjakortin muodossa Seijalle. Mennään eteenpäin. Katsotaan. Mä tiedän, että nämä menee vaikeammaksi koko ajan. Okei, sinne tuli nyt sitten 12 kuvaa. 12 tuommoista sammakkoa ja edelleen etsitään yhtä eroavaa kuvaa. Sun ei tarvitse kertoa, millä tapaa se eroaa. Jos et näe noita pieniä yksityiskohtia, tule rohkeasti lähemmäs ruutua ja sieltä etsit sen yhden eroavan kuvan. Mä tiedän, että te rakastatte näitä Dexter-tehtäviä, eli nyt kaikki, jotka siellä sitten suoraan lähetystä katselee, niin lähtekää mukaan. Täällä mä odottelen, kenestä tulee seuraava voittaja tämän lähetyksen aikana. 0600 03000. Osta itsellesi arpa, tuet myöskin hyvää, eli Tesy ry:n toimintaa.
Turun eläinsuojeluyhdistykselle lähtee meillä tuotto onnen arvassa. Siellä Turun eläinsuojeluyhdistyksessä voit muun muassa adoptoida hylättyjä eläimiä tai kaltoin kohdeltuja eläimiä. Eli hyvällä aiheella täällä ollaan. Sen takia nämä tämmöiset eläinaiheiset pelit on mun lemppareita. Ja siellä on nyt tommonen sammakkoeläin. Ja sieltä yksi eroava kuva nyt sitten täytyisi löytää. Täällä mä odottelen, kenestä tulee seuraava arvonostanut henkilö. Siellä yksi arvonostanut henkilö linjalla, kuka siellä? Täällä on Sirpa. Moi Sirpa, kerro sun vastaus. Joo, kun mä tietäisin vaan, tää tuli niin äkkiä mulle. Yritäpä etsiä nopeasti. Juu. Rivi kerralla. Joo, ei nyt kuule. Oi ei. Sieltä ei valitettavasti nyt taida tulla vastausta. Elikkä olkaa tarkkoja. Täällä mennään hyvin nopeasti eteenpäin. Ja nämä tehtävän annotkin voi täällä muuttua. Eli pitäkää silmällä, mitä tapahtuu täällä suorassa lähetyksessä. Siellä nyt siis... Okei, me jatketaan tällä. Jatketaan siis tällä, koska me ei täältä nyt saatu oikeaa vastausta valitettavasti. Sieltä Sirpa ei nyt tiennyt, mutta mullakin on aika pieni tää näyttö täällä. Mä yritän myöskin kuikuilla sitä yhtä eroavaa kuvaa. Ja mäkään en saa sitä nyt tuolta silmiini. Tule lähemmäs ruutua, jos ei ihan erotu noi pienet yksityiskohdat sieltä. Mulla on edelleen 10 euroa täällä potissa. Ja tää menee koko ajan haastavammaksi ja haastavammaksi. Okei, nostetaan pottia 20. Pikkasen lisämotivaatiota sinne teille nyt kotisohville lähteä mukaan. No niin, uploadit teille. Katselkaa sieltä rivi kerralla. Tulkaa lähemmäs ruutua. Mä voin sanoa, että mäkään en näe tästä kuvasta tuota eroavaa kuvaa. Mä täällä yritän kuikuilla. Hei, siellä yksi arvonostanut henkilölinjalla. Kuka siellä? Joo, Anneli Jokkerta. Hei, tiedätkö oikein vastauksen? Ei tule vastausta siis. Ei vastausta. Hei, hei. Voi ei, olkaa tarkkoja. Täällä nopeasti mennään eteenpäin. Sieltäkään ei tullut nyt oikeaa vastausta. Eli jatketaan edelleen tällä samalla. Dexter, tietokilpailutehtävällä. Mistä sieltä nyt löytyy yksi erilainen kuva? Onko siellä nyt sellaista edes? Koska mäkään en todella saa tästä nyt sitä silmiin. Niin tulkaa lähemmäs ruutua. Siinä on tosi pieniä tommosia yksityiskohtia. Hän ampuu tommosella nuolipyssyllä. Siellä sydämiä, pieniä sydämiäkin on. Tää eläinaihe on todella hyvä, koska meillä siis onnenarvan tuotto menee sinne Tesy ry:n hyväksi. Eli Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Heillä muun muassa siellä on tämmönen eläinhoitola, johon viedään loukkaantuneita luonnonvaraisia eläimiä. Ja kun täältä meillä tuotto sinne menee, niin esimerkiksi sitten eläinlääkärikäynnit voidaan taata näille luonnonvaraisille eläimille tai esimerkiksi hylätyille eläimille. Eli hyvällä aiheella täällä myöskin ollaan. Lähde ehdottomasti mukaan 0600 03000. Tervetuloa mukaan, jos sinne nyt on tullut jo uusia katsojia. Täällä on onnenarvo menossa. Ja hei, me ollaan saatu 2 väärää vastausta tähän kyseiseen tietokilpailuun. Yksi voittaja saatiin tuohon edelliseen tietokilpailuun, mutta nyt on vaikeuksia. Ja mä voin sanoa, että mäkään en näe täältä mitään yhtäkään eroavaista kuvaa. Sun ei tarvitse kertoa, että millä tapaa tämä kuva eroaa muista. Kerrot vain yhdet koordinaatit. Yksi numero, yksi kirjain. Sitä mä täällä odottelen. Meillä on tulossa muitakin paljon tietokilpailuja tähän lähetykseen, eli nyt tää täytyisi täältä ratkaista. Jos sä olet pystynyt tämän ratkaista, lähde ehdottomasti mukaan 0600 03000. Hei, arvonostanut henkilölinjalla, kuka siellä?
Joo, tällä Milla. Hei Milla, kerro sun vastaus. Vastaus B3. Onko se B3? Kyllä. Se on, kyllä. 20 euroa lähti sinne, onnittelut. Hei, siellä se oli B3, mutta mä en vieläkään näe, miten se sieltä eroo. Mä en nähnyt, että millä tapaa se eros muista sieltä. Hei, mutta sitähän ei tarvitsekaan kertoa. Mä tarvitsen ainoastaan koordinaatit. Ja nyt tuli seuraava, Dexter, tietokilpailu sinne ruutuun. Siellä on 16 kuvaa. Tämmöisiä pikkumyyriä. Ihana eläinaiheinen peli jälleen. Siellä 20 euroa on potissa. Nyt lähtekää kaikki mukaan. Nyt on uusi mahdollisuus. Nämä menee koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Nyt jos pystyt sieltä löytää yhden eroavan kuvan, sä voit tällä hetkellä olla oikeasti ainoa henkilö, joka sitä miettii tuota oikeaa vastausta. Lähde mukaan 0600 03000. Täällä mä odottelen, kenestä tulee kolmas voittaja tässä lähetyksessä. Me ollaan hei saatu 2 väärää vastausta jo. Niistä ei pottia lähde, joten älkää menettäkö teidän mahdollisuutta väärällä vastauksella. Katsokaa, mitä täällä suorassa lähetyksessä tapahtuu. Me mennään hyvin nopeasti aina eteenpäin. Täällä voi tehtävänanto muuttua, täällä voi tietokilpailut muuttua. Hyvinkin nopeasti, kunhan me kuullaan näitä oikeita vastauksia teiltä ja päästään jakamaan näitä potteja. Ihan mieletöntä. Ja hei, mä toivotan jokaiselle myöskin arpajaisonnea. Meillä on upeita arpajaisvoittoja. Hei, siellä on arva nostanut henkilölinjalla. Kukas siellä? Täällä on Aune. Hei Aune, kerro sun vastaus. Kuule, mä en ole ehtinyt katsoa sitä yhtään vielä, kun se just vaihtui. Se just vaihtui. Tuleeko mitään vastausta? Siellä on 16 kuvaa nyt. Siellä on 16 kuvaa. Voi no, että. Heitetään nyt vaikka Bertta 4. Onko se Bertta 4? Ei valitettavasti ole Aune Bertta 4, mutta ihanaa, että rohkeasti heitit sieltä jonkun vastauksen kuitenkin. Ei saatu oikeaa vastausta, se oli C1. Mennään eteenpäin. Kiitos kuitenkin Aune, kun osallistuit. Nyt on taas uusi mahdollisuus. Siellä on tollaisia rapuja. Katsotaan, mitä tapahtuu. Kuullaanko me tähän oikea vastaus? Siellä on 20 euroa nyt potissa ja nyt on monta kuvaa. Yksi kirjain, yksi numero. Katsotaan, kuullaanko tähän oikea vastaus. Tulkaa nyt kaikki lähemmäs ruutua. Mäkin täältä tuun pikkuhiljaa tähän lähemmäs. Mä yritän kurkistella sieltä. Kurkistelkaa rivi kerralla. Yritäkää etsiä sieltä yhtä eroavaa kuvaa. Sun ei tarvitse kertoa mulle, millä tapaa se eroaa. Muista, kerrot vain sieltä yhdet koordinaatit. 0600 03000, nyt jos siellä satut olemaan katsomassa suoraa lähetystä. Onnenarpa täällä menossa, Katri teidän kanssa. Ja mä oon saanut jo aika monta pottia jakaa. Elikkä monta voittajaa on kyllä ollut, mutta valitettavasti ollaan kuultu myöskin vääriä vastauksia. Olkaa tarkkoja. Tarkastakaa se teidän vastaus. Mä en halua vääriä vastauksia kuulla, koska niistä ei valitettavasti pottia lähde, mutta ihanaa, että ootte lähtenyt mukaan. Siellä on hei 3 väärää vastausta. Arva nostanut henkilö linjalla, kuka siellä? No Jukka täällä, hei. Moi Jukka, kerro sun vastaus. Daniel 1. Onko se David 1, Daniel 1? Onhan se, kyllä. 20 lähti. Onnittelut Jukka. Mieletöntä, aplodit Jukalle. Mennään eteenpäin. Hienoa. Hienoa, ettei saatu nyt väärää vastausta. Nämä menee koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Edelleenkin etsitään yhtä eroavaa kuvaa. Siellä on nyt jo melkein tuplat, no yli tuplat siihen alkuun. Ja tommosia lintuja. Siellä nyt sitten keikistelee vaaleansinisiä sepeä pikkulintuja. Mistä sieltä löytyy yksi eroava kuva? Tulkaa rohkeasti lähemmäs ruutua. Sieltä rivi kerralla
Alkakaas katselemaan, että mistä sieltä jotain eroavaista löytyy. Ei tarvitse kertoa, millä tapaa se eroaa, kunhan mä kuulen oikeat koordinaatit. 20 euroa on täällä tarjolla edelleen. Ihana, ihana eläinaiheinen peli. Meillähän onnenarvasta Tesy ry:lle menee meidän tuotto, eli Turun eläinsuojeluyhdistykselle. Heillä muun muassa on tämmöinen eläinpelastusauto, eli tämmöisiä luonnonvaraisia loukkaantuneita eläimiä pystytään sitten käydä pelastelemassa ympäri Suomea itse asiassa. Ja siellä sitten meidän tuotto, kun heille menee, niin muun muassa sieltä sitten eläinlääkärikäynnit voidaan kustantaa. Ja tuolla Turun eläinsuojeluyhdistyksellä on myöskin tämmöinen vapaaehtoistyömahdollisuus. Hei, arvan ostanut henkilölinjalla, kuka siellä? Heija. Hei Seija, kerro sun vastaus. Emeli kaksi. Onko se Emeli kaksi? Kyllähän se on. 20 euroa lähti sinne. Ihan mieletöntä. Hyvä Seija. Mennään eteenpäin. Mieletöntä. Onneksi kuullaan oikeita vastauksia. Valitettavasti 3 väärää vastausta ollaan kuultu. Katsotaan, mitä tapahtuu. Katsotaan, pitääkö mun hypätä tästä johonkin suuntaan. Tuleeko tänne iso? No niin, sieltähän tuli tämmönen pikkasen isompi. Tämä onkin nyt haastava. Mitäs tämä nyt sitten on? Siellä on tommosia liikkuvia. Onko ne nyt sitten poroja ehkä? Ehkä hirvi? Kuitenkin jokin tollanen metsän eläin siellä kävelee. Ja nostetaan pottia nyt heti kättelyssä sinne 100 euroa. Koska nyt tuli varmasti haastetta mukaan, mutta te tykkäätte haasteista. Mä oon aivan varma, että tämäkin täältä ratkaistaan alta aikayksikön. Lähtekää kaikki mukaan. 0600 03000. Rupeat sieltä rivi riviltä katsomaan, mistä löytyy eroavia kuvia. 100 euroa nousi juuri pottiin. Tää on todella haastava nytten. Ja hei, katsokaa, 3 erilaista kuvaa. Myöskin tehtävän anto sieltä muuttui. Kuka tämän pystyy ratkaisemaan? Toivottavasti siellä on nyt edes yksi henkilö, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Kolme väärää vastausta. Enempää vääriä vastauksia en haluaisi, koska niistä ei pottia lähde. Kuka pystyy tämän nyt ratkaisemaan? Nyt ei riitä enää yksi tai kaksi koordinaattia. Nyt täytyy olla kaikki 3 oikein. Mutta mä oon aivan varma, että sieltä monet nyt sitten pystyy tämänkin ratkaisemaan. Ensisilmäyksellä voi vaikuttaa aika haastavalta, mahdottomalta, mutta kyllä tämäkin täältä on mahdollista ratkaista. Mutta nyt tuli kertaheitolla sinne haastetta. Rupeat sieltä rivi kerralla tarkastelemaan tuota liikkuvaa kuvaa. Se on tommonen metsän eläin siellä, kävelee. Mulla täällä kun on aika pieni näyttö, mä en näe noita yksityiskohtia
joten tule rohkeasti sinne ruudun ääreen, lähemmäksi ruutua. Mä tiedän, että te tykkäätte näistä peleistä. Varmasti saadaan tähänkin ratkaisu. Ja nyt nousee potti. 200 euroa. 200 euroa lähtee yhdelle arvan ostaneelle henkilölle, joka pystyy kertomaan mulle kolmet koordinaatit. Toivottavasti siellä on edes yksi henkilö nyt, joka tämän pystyy ratkaista. Katsotaan, jos mä hyppään täältä toiselle puolelle, niin mua ehkä näkyy enemmän. Saataisko me peli tollei toiselle puolelle ruutua? Sieltä ei kauheasti nyt juontajaa näy, niin mietitään, jos pikkasen siirretään tuota peliä. Noni. Nyt on parempi. Nyt minuakin täältä vähän näkyy enemmän. Eli tietokilpailutehtävä menossa. Kolme eroavaa kuvaa täytyisi nyt sitten löytää. Siellä on tuommoisia jonkinnäköisiä metsän eläimiä, jotka kävelee. Onko ne sitten poroja, hirviä, onko toi peura ehkä? Kuitenkin mä tiedän, että tämä meni nyt kertaheitolla vaikeammaksi. Ja siellä pottikin nousi nyt sitten 200 euroa. Metsitään nyt sitten kolmea eroavaa kuvaa. Me ollaan saatu valitettavasti vääriä vastauksia myöskin tämän lähetyksen aikana. 3 kappaletta. Ja valitettavasti vääristä vastauksista ei pottia lähde, joten ei vääriä vastauksia. Mä tiedän, että tää on todella haastava. Ja senpä takia siellä nousee nyt pottiin 300 euroa. Toivottavasti tämä tuo pikkasen lisämotivaatiota teille myöskin lähteä mukaan tavoittelemaan tuota pottia. Se on vähän kuin 100 euroa per yksi kuva, mutta sitähän ei kuitenkaan voi mitenkään jakaa. Eli mä tarvitsen kaikki 3 koordinaattia. Rupeat sieltä rivi kerralla katselemaan, että mistä sieltä eroavia kuvia löytyy. Kuka tämän pystyy ratkaisemaan? Mä voin sanoa, että mulla on täällä niin pieni näyttö, että mä en todella näe mitään eroavia kuvia. Tule rohkeasti lähemmäs ruutua ja sieltä alat katselemaan, että mistä sieltä nyt sitten löytyy. Kirjoita myöskin sun vastaukset ylös, jotta ne ei sitten vaan unohdu, jos ja kun sinusta tuo arvan ostanut henkilö tulee, joka tänne yhdistyy. Teitä arvan ostaneita yhdistellään tänne satunnaisesti pitkin lähetyksen. Ja kun itsellesi arva nostat, kuulet ensin siellä linjalla, onko se arpa onni sinua suosinut. Täällä on siis hyvän tekeväisyys arpajaiset menossa. Meillä tässä Tesy ry:n toimintaan lähtee tuotto onnen arvassa, eli Turun eläinsuojeluyhdistykselle. Ja siellä kuulet siis ensin, että oletko voittanut jonkin upeista arpajaisvoitoista, joista osa pyörii tuossa ruudussa. Sen jälkeen sulla mahdollisuus myöskin tänne suoraan lähetykseen päästä vastaamaan tietokilpailutehtävään. Mitkä nämä 3 koordinaattia on? Täällä mä odottelen, kenestä tulee seuraava voittaja tämän lähetyksen aikana. Me ollaan saatu sekä oikeita että vääriä vastauksia. 3 väärää vastausta jo. Niistä ei valitettavasti pottia lähde, eli tarkasta moneen kertaan ne sun vastaukset, että ne on varmasti oikeat koordinaatit. Eli 1 numero ja 1 kirjain jokaisesta eroavasta kuvasta.
Mä tiedän, että tää voi vaikuttaa ensin mahdottomalta. Mutta tule lähemmäs ruutua. Kaikki näistä meidän tietokilpailutehtävistä on kuitenkin mahdollista ratkaista. Vaikka siinä hetki menisi, niin mieti hetki, tarkasta se vastaus, kirjoita noi koordinaatit ylös, lähde sen jälkeen ostamaan itsellesi arpa. 0600 03000 on tuo numero. Lähdet myöskin samalla tekemään hyväntekeväisyyttä Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Ja sen lisäksi sulla mahdollisuus sitten tähän tietokilpailutehtävään on päästä vastaamaan. Ja hei, nyt nousee potti. Onks tää liian haastava? 400 euroa nousi nyt pottiin. Toivottavasti tää ei nyt kertaheitolla mennyt liian haastavaksi. Toivottavasti siellä on edes yksi henkilö nyt, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka miettii näitä koordinaatteja. Älä aikaile, älä odota mitään parempaa hetkeä, se on tässä ja nyt. Osta itsellesi arpa. Täällä voidaan kuulla siis oikea vastaus koska tahansa. Puhelin voi soida täällä studiossa koska tahansa ja sen jälkeen mä uskon, että me kuullaan oikeat vastaukset. Ja sen jälkeen mennään eteenpäin. Mä tiedän, että on valmisteltu monia tietokilpailutehtäviä tähänkin lähetykseen. Eli tää täytyisi nyt ratkaista täältä. Ja mä tarviin ainoastaan yhden henkilön, joka tulee tänne suoraan lähetykseen kertomaan noi oikeat vastaukset. Mutta toivottavasti tää ei ole liian haastava. Rupeat sieltä rivi kerralla katselemaan, missä sieltä eroavia kuvia löytyy. Sun ei tarvitse kertoa, millä tapaa nuo kuvat eroaa muista. Siellä tommosia metsän eläimiä. Onkohan ne sitten peuroja? Kyllä ne eniten peuralta mun mielestä näyttää. Siellä ne liikkuu. Usein kun on liikkuvia kuvia, niin nehän vaikeuttaa. Mä tiedän, että tää on haastava. Toivottavasti ei liian haastava. Siellä 400 euroa pottiin on noussut. Pikkasen lisämotivoimaan teitä lähtemään mukaan. Mä tarvitsen ainoastaan yhden henkilön, joka sen täältä vie. 400 euroa. Se on jo tavoittelemisen arvoinen potti ja toivottavasti se lähtee juurikin sinulle. Sä voit jo painella vaikka valmiiksi ton numeron siihen puhelimeen. Otat kynän ja paperia tai vaikka puhelimen muistion, johon sitten kirjoitat ylös noi koordinaatit ja sen jälkeen lähde ostamaan toi arpa, koska vain ja ainoastaan sillä tavalla voit tänne suoraan lähetykseen päästä. Mä oon saanut jo jakaa monta pottia tämänkin lähetyksen aikana. Valitettavasti myöskin 3 väärää vastausta ollaan kuultu. Niistähän ei pottia lähde, eli tarkasta ne vastaukset. Ja pitäkää silmällä, mitä täällä suorasta lähetyksessä tapahtuu, koska täällä voidaan mennä hyvinkin nopeasti eteenpäin. Heti kun me kuullaan tähänkin oikea vastaus, siellä on seuraavat tietokilpailutehtävät odottamassa. Keskity. Tule lähemmäksi ruutua, jos et näe noita pieniä yksityiskohtia, koska nämä kuvat liikkuu ja sehän vaikeuttaa myöskin niiden eroavien kuvien löytämistä varmasti. Mä tarvitsen ainoastaan yhden henkilön, joka tämän pystyy ratkaisemaan.
Nyt jos sulla siellä on noin vastaukset valmiina, älä odota mitään parempaa hetkeä, koska se on nyt ja tässä. Me voidaan koska tahansa kuulla oikeat vastaukset. 400 euroa täältä lähtee aivan varmasti yhdelle arvon ostaneelle, joka tänne yhdistyy. Jännittävää. Mä odotan ainoastaan sitä, että täällä puhelin pirisee. Se voi soida koska tahansa. Toivottavasti siellä on edes yksi henkilö nyt, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka miettii näitä oikeita vastauksia. Täällä Helsingissä on ainakin tällä hetkellä upea sää. Ihmiset on palanneet normi arkeen. Ja monet voi olla tällä hetkellä juuri töissä tai tekemässä jotain muuta kuin katselemassa suoraa onnenarpalähetystä. Eli nyt jos sinä siellä satut olemaan, vaikka et olisi ikinä onnenarpaa ostanut itsellesi, niin teepä tästä kerrasta ensimmäinen. Mikä sen parempaa kuin siellä oman kotisohvan pohjalla lähteä tekemään hyväntekeväisyyttä? Meillä Onnenarvassa tuotto menee Tesy ry:n toimintaan, eli Turun eläinsuojeluyhdistyksen toimintaan. Siellä muun muassa tämmöinen eläinhoitola, jota ylläpidetään. Siellä esimerkiksi loukkaantuneita luonnonvaraisia eläimiä tai hylättyjä koiria, kissoja. Ja meillä sitten tuotto lähtee sinne tukemaan heidän toimintaa. Myöskin siellä linjalla kuulet heti, että oletko voittanut jonkin noista upeista arpajaisvoitoista, jotka pyörivät tuossa ruudulla. Siellä muun muassa 20 000 euron arvoinen lahjakortti, joka voi napsahtaa sinulle jo ensimmäisellä arvalla. Eikä siinä vielä kaikki. Sen lisäksi voit myöskin päästä tänne suoraan lähetykseen vastaamaan tietokilpailutehtävään ja voittamaan potti, joka ruudussa näkyy. Erittäin vaikea peli tuli nyt ruutuun. Mä tiedän, että tää on haastava, mutta tää ei ole mahdoton ratkaista. Sieltä vaan rivi kerralla. Nyt jokainen lähtekää katselemaan, mistä löytyy eroavia kuvia. Sun ei tarvitse kertoa, millä tapaa tämä kuva eroaa muista. Ainoastaan koordinaatit. Ne on ne, jota mä haluan täällä kuulla. Jos ja kun sinusta tuo arvan ostanut henkilö tulee, joka tänne yhdistyy. Teitä arvan ostaneita yhdistellään tänne satunnaisesti pitkin lähetystä vastailemaan tietokilpailutehtäviin. Me ollaan kuultu sekä oikeita että vääriä vastauksia tämän lähetyksen aikana. Ja nyt erittäin vaikea peli on ruudussa. 400 euroa on kuitenkin noussut pottiin. Teille lisämotivaatiota sinne. Mä vaan pelkään, että toivottavasti tää ei ole nyt liian haastava. Mä tarvitsen ainoastaan yhden henkilön, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Toivottavasti se olet juuri sinä. Keskity vielä hetki. Tarkasta ne sun vastaukset ehdottomasti, koska me ollaan kuultu 3 väärää vastausta tämän lähetyksen aikana. Ja niistä ei potti lähde. Ja meillä voi puhelin soida täällä koska tahansa. Ja jos me kuullaan oikea vastaus, me mennään eteenpäin. Mulla on ollut jo 4 voittajaa. Nyt mä etsin voittajaa numero 5. Ja meillä siis 400 euroa potissa. Kenestä tulee 5. voittaja tämän lähetyksen aikana?
Mä tiedän, että tää on haastava. Haastavin tähän asti, mutta nyt on myös suurin potti kyseessä. Lähde mukaan heti, kun tiedät oikeat vastaukset. Olet kirjoittanut ne mahdollisesti jonnekin ylös. 0600 03000. Tää on kyllä niin haastava, että mulla on täällä aika pieni näyttö. Mä yritän myöskin välillä kuikuilla, mutta en löydä. Muista tarkastaa ne sun vastaukset, että ne ei vaan mene väärin. Tää on erittäin vaikea peli. Toivottavasti tää ei oo liian haastava kuitenkaan, jotta me kuultaisiin toi oikea vastaus. 400 euroa. Katsotaan, josko kuullaan tähän oikea vastaus. Mutta älä luovuta ainakaan nyt, vaikka et olisi löytänyt vielä kolmea. Vielä yksi. Kirjoita myöskin vastaukset ylös. Noi koordinaatit. Yksi kirjain, yksi numero. Sen jälkeen lähde mukaan. Älä aikaile. Paras aika on nyt ja tässä. Täällä voi koska tahansa soida puhelin. Mitkä nämä kolme koordinaattia on? Erittäin vaikea peli on menossa. Kolme koordinaattia, kolme eroavaa kuvaa. Ne sieltä täytyisi nyt löytää. Lähde sieltä vaikka riviltä katselemaan, mistä nuo eroavaisuudet löytyy. Sun ei tarvitse kertoa, että millä tapaa ne kuvat eroaa muista. Kolme koordinaattia. Yksi numero, yksi kirjain. Ja ne kaikki täytyy mennä oikein. Se ei riitä, että kerrot yhden tai kaksi. Nyt tai ei koskaan. Mun täytyisi nyt saada tähän ratkaisu. Jos sulla siellä nyt on kolme koordinaattia mietitty, nyt tai ei koskaan. Tämäkin tietokilpailu voi päättyä aivan koska tahansa. Se päättyy siihen, että täällä puhelin soi ja me kuullaan oikea vastaus. Älä aikaile, älä odota mitään parempaa hetkeä. Se on tässä ja nyt. Meillä on tulossa seuraaviakin tietokilpailutehtäviä. Ja nyt tää täytyisi täältä ratkaista. Lähde mukaan nyt tai ei koskaan. Muistat ensin etsiä noi kuvat, koordinaatit. Ostat itsellesi arvon, koska vain ja ainoastaan sillä tavalla voit päästä tänne suoraan lähetykseen. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi. Se voi soida koska tahansa. Mä tarvitsen viidennen voittajan nyt. Toivottavasti tämä ei ole liian haastava ollut. Toivottavasti me kuullaan tähänkin oikea vastaus. Valitettavasti kolme väärää vastausta ollaan tämän lähetyksen aikana saatu. Mä en halua enempää vääriä vastauksia. Mä tarvitsen voittajan nyt, jotta päästään eteenpäin. Siellä on monia tietokilpailutehtäviä vielä tulossa. Eli etsi nämä koordinaatit, tarkasta se sun vastauksesi ja sen jälkeen lähde mukaan. Mutta ole nopea, tää voidaan ratkaista täältä koska tahansa. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin pirisee studiossa. Ja muistakaa, että meidän onnenarvon ohjeet pyörii myöskin koko ajan ruudun alareunalla. Kannattaa nekin sieltä lukaista ennen kuin lähdet mukaan.
myöskin lisätietoa löydät www.arpa.fi-sivulta. Mutta lue ohjeet ennen kuin lähdet mukaan. Täällä mä odottelen, kenestä tulee viides voittaja tämän lähetyksen aikana. Täällä mä odottelen. Mä oon aivan varma, että tämäkin täältä ratkaistaan. Ennen kuin mennään eteenpäin, mä tiedän aivan varmasti, että siellä on tulossa seuraavia tietokilpailutehtäviä. Mä toivon, että tää ei ole nyt liian haastava. Mä tarttisin tähän voittajan nyt. Miksi täällä ei puhelin soi? 0600 03000. Nyt jos siellä satut katselemaan suoraa lähetystä, Onnen Arpa täällä menossa. Katri ja teidän kanssa ruudussa. Todellakin jännittävät hetket menossa, koska mä tarvitsen nyt viidennen voittajan. Me ollaan valitettavasti kolme väärää vastausta kuultu. Ei enää vääriä vastauksia, koska pottihan ei silloin täältä liiku. Nyt on erittäin vaikea peli menossa. Sieltä kolme eroavaa kuvaa pitäisi löytää. Mä voin sanoa, että mä oon yhden eroavan kuvan sieltä löytänyt, mutta mulla on aika pieni TV-näyttö täällä, mistä seurailen aina, että mitä tapahtuu suorassa lähetyksessä. Mä en pysty näkemään, että missä siellä kolme eroavaa kuvaa löytyy. Eli toivottavasti sinä näet nuo koordinaatit, kirjoita ne ylös ja lähde heti mukaan. 0600 03000 lähdet myöskin tukemaan Tesy ry:n toimintaa. Eli meillä täällä hyväntekeväisyysarpajaiset ovat menossa ja tuotto menee sinne Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Sen takia nämä eläinaiheiset pelit on todellakin ihania. Toivon kuitenkin, että nyt saadaan tähän ratkaisu ja päästään sitten eteenpäin. Mitä tapahtuu? Kuullaanko me oikea vai väärä vastaus? Toivottavasti tämä ei ole ollut nyt liian haastava teille. Mä tarttisin voittajan tähän nyt. Mä tiedän, että siellä on seuraava tietokilpailutehtävä odottelemassa aivan nurkan takana. Heti kun me kuullaan tähän tuo oikea vastaus, kolme koordinaattia, niin me mennään eteenpäin. Ja 400 euroa täällä on teille vähän lisämotivaationa ollut. Se on nyt noussut sinne pikkuhiljaa. Se on nyt suurin potti tämän lähetyksen aikana, joka siellä on ollut. Tämä on erittäin haastava tietokilpailutehtävä. Mutta kaikki, mitä sä tarvitset, on kuitenkin sun kasvojen edessä. Sieltä lähde rivi kerralla etsiskelemään eroavia kuvia. Sun ei tarvitse selittää, millä tapaan eroavat. Yksi numero, yksi kirjain jokaisesta näistä kuvasta. Kirjoita ne ylös ja lähde mukaan. 0600 03000, koska täällä puhelin soi. Mä odotan ainoastaan sitä hetkeä. Tää on todellakin jännittävää. Kuullaanko me oikea vastaus? Se ei riitä, että yksi tai kaksi menee oikein. Kaikki kolme täytyy mennä oikein, jotta tää potti täältä liikkuu. Mitä tapahtuu? 400 euroa. Täällä on edelleen. Koska puhelin soi? Niin kauan kuin tämä tietokilpailutehtävä täällä on, niin kauan kuin potti on täällä ruudussa, sulla on mahdollisuus lähteä mukaan. Mutta älä odota mitään parempaa hetkeä, se on tässä ja nyt. Me voidaan kuulla oikeat vastaukset koska tahansa. Ja jos sä oot pystynyt tämän ratkaisemaan, sä voit tällä hetkellä olla ainoa henkilö siellä, joka tämän on pystynyt ratkaisemaan, koska erittäin vaikea peli on nyt menossa. Tää on vaikein tähän asti. Noi kuvat liikkuu. Ihana eläinaiheinen tietokilpailutehtävä. Mä toivotan myöskin jokaiselle hyvää arpa-onnea, koska kun ostat ton arvan, kuulet ensin linjalla, että oletko voittanut,
jonkin upeista arpajaisvoitoista, joista osa pyörii tuossa ruudulla. Siellä arpajaisvoittoja 29 000 kappaletta. Ja siellä toi päävoitto 20 000 euron arvoinen lahjakortti voi sinulle napsahtaa jo sillä ensimmäisellä arvalla. Mikäs sen parempaa? Nyt jos siellä vielä esimerkiksi lomapäiviä viettelet, lähde tekemään hyväntekeväisyyttä Tesy ry:lle. Meillä täällä menee tuotto. Hei siellä, arvan ostanut henkilö linjalla. Kukas siellä? Helka täällä, heippa. Moi Helka, kerro sun vastaukset. No niin, A3. A3. Bertta 10. Bertta 10. D, Daniel 4. Daniel 4. Kyllä ne kyllä. Oli oikein. Mä luulen, että ne meni oikein. Just. Sieltä lähti 400 euroa. Onnittelut Helkaa. Mieletöntä. Näin me täältä vaan tämäkin tietokilpailutehtävä ratkaistiin. Katsotaan, mitä sinne tulee nyt sitten seuraavaksi. Pitääkö mun taas hypätä johonkin suuntaan? Ja ainakin pottiin tulee 100. Oliko se niin? Sieltä tulee ainakin todellakin. Eikä. Tämähän on nyt vieläkin haastavampi kuin toi äskeinen. Siellä on nyt tollasia ankkoja tai jokin lintu, joka siellä kävelee. Erittäin vaikea peli on edelleenkin täällä. Ja pottiin tulee nyt 100 €. Eli lähdetään liikkeelle 100 €. Siellä edelleen etsitään nyt 3 eroavaa kuvaa. Tällä kertaa siellä on tommosia käveleviä lintuja. Taas kuvia, jotka liikkuu. Ne vaikeuttaa. Ja näitä on nyt mun mielestä enemmän kuin äsken. Ja nämä on pienempiä. Pystytkö sä löytämään noi eroavat kuvat? 3 eroavaa kuvaa jälleen. Mistä noi löytyy? Hei, nostetaan pottia 300 €. 300 € lähtee yhdelle arvan ostaneelle, joka tämän täältä pystyy ratkaisemaan. Muistakaa, älkää odottako mitään parempaa hetkeä. Se on tässä ja nyt, jos sä olet tämän pystynyt ratkaisemaan. Kuten huomaatte, tänne voi yhdistyä koska tahansa yksi arvon ostanut henkilö. Se voit edelleen olla sinä tässä tietokilpailussa. Lähde ehdottomasti mukaan. 300 € on täällä nyt tarjolla. Puhelin voi soida koska tahansa. 300 € lähtee, jos mä kuulen oikeat vastaukset. 3 eroavaa kuvaa. 3 koordinaatit. Sieltä 1 numero ja 1 kirjain jokaisesta eroavasta kuvasta. Sun ei tarvitse kertoa, millä tapaa ne eroavat muista, kunhan ne koordinaatit menee oikein. Lähde mukaan 0600 03000. Olen nopea. Te tiedätte, miten tää toimii. Katsot sieltä jokaista kuvaa rivikerralla, mistä sieltä löytyy eroavia kuvia. Millä tapaa ne eroaa, sun ei tarvitse kertoa. Mutta ole tarkka. Nyt nämä kuvat on jotenkin paljon pienempiä kuin äsken. Sinne on tullut enemmän niitä kuvia. Pystytäänkö me tämä ratkaisemaan? Sitä edellisestä tehtävästä mä löysin 1 eroavan kuvan. Saatiin kuitenkin oikea vastaus sieltä ja 400 € potti lähti. Nyt on taaskin erittäin vaikea. Mun mielestä tää on vieläkin haastavampi. 300 € potissa, 3 eroavaa kuvaa, ei 2 eikä 1, ne ei riitä. Kaikki 3 täytyy mennä oikein. Kirjoita se sun vastaus ylös, jotta se ei sitten vaan unohdu, jos sinusta tulee tuo yksi arvan ostanut. Hei, 400 €. Miltä se kuulostaa? 400 €, 3 eroavaa kuvaa. Lähde etsimään ja lähde sen jälkeen mukaan.
Älä odota mitään parempaa hetkeä. Täällä voi puhelin soida koska tahansa. Mä tarvitsen mun 6. voittajan. 5 pottia on jo lähtenyt. Valitettavasti 3 väärää vastausta ollaan myöskin kuultu tämän lähetyksen aikana. Tarkista se sun vastaus. Koska vääristä vastauksista potti ei valitettavasti liiku. Jälleen erittäin vaikea peli on ruudussa. Mä tiedän, että te rakastatte ratkaista näitä. Siellä mun 9-vuotias tyttö rakastaa myöskin ratkaista näitä. Ja aviomieskin tiedän, että ehkä katselevat. Terveisiä sinne, jos katsotte. Toivottavasti saadaan 6. voittaja tänne nyt sitten pian myöskin. Mistä nämä kuvat löytyy? Mikä rivi? Vaakatasossa ja pystytasossa. Sieltä 1 kirjain, 1 numero täytyy jokaisesta kuvasta kertoa. Jos ne menee oikein, potti liikkuu. Äskeisestä sieltä saatiin kaikki oikeat vastaukset. Pikkasen jännittää, saadaanko myös tästä. Tämä meni mun mielestä nyt haastavammaksi, koska nyt voin sanoa, että tässä kun mä kuikuilen näitä, niin mä en näe sieltä yhtäkään. Aloittakaa rivi kerralla katsomaan. Mulla ei osu silmä. Nyt ehkä 1 löysi. Mulla on tosi pieni näyttö täällä. Tulkaa rohkeasti lähemmäs TV-ruutua. Ja sieltä rivi ja kuva kerralla. Mistä eroavia kuvia löytyy? Mä löysin 1. Mutta vain 1. 1 ei riitä. 2 ei riitä. Kaikki 3 kuvaa täytyy mennä oikein. Missä ihmeessä siellä on eroavia kuvia? Tämä meni nyt niinku todellakin haastavaksi. Onko siellä edes 1 henkilö, joka tämän pystyy nyt ratkaisemaan? Mä tarvitsen tänne ainoastaan 1 arvonostaneen, joka kertoo oikeat vastaukset. Sä voit tällä hetkellä olla vaikka se ainoa, joka on tämän ratkaissut. Vaikka mä kuinka kauan tätä ruutua tässä tuijotan, mä en löydä sieltä kuin 1. Mä en totta vielä löydä sieltä kuin 1 vaan. Toivottavasti saadaan oikeat vastaukset. Me ollaan tämän lähetyksen aikana kuultu valitettavasti 3 väärääkin vastausta. Vääristä vastauksista ei potti liiku, eli kaikki koordinaatit täytyy mennä oikein. Heti kun tiedät ne, kirjoita ne ylös. Lähde ostamaan itsellesi arpa 0600 03000. Meillä on täällä siis onnenarpa menossa, joka on hyväntekeväisyysarpajaiset. Tuotto täältä lähtee hyväntekeväisyyteen Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Heillä muun muassa tämmöinen eläinhoitola siellä, jossa on nämä pelastetut luonnonvaraiset eläimet tai sitten hylätyt kotieläimet, joita myöskin on mahdollista siellä adoptoida. Eli hyvällä asialla täällä myöskin ollaan. Se, että teet myöskin hyväntekeväisyyttä, on hyvä asia. Ja myöskin kuulet siellä linjalla ensin, että onko se arpa onni sinua suosinut. Siellä 29 000 arpajaisvoittoa, päävoittona 20 000 euron arvoinen lahjakortti ja muita upeita palkintoja. Arpajaisten lisäksi sulla mahdollisuus tänne suoraan lähetykseen päästä vastaamaan tähän tietokilpailutehtävään, joka täällä on menossa, ja voittamaan ruudussa näkyvä potti itsellesi. Tällä hetkellä se on 400 €. Se voi lähteä täältä koska tahansa.
Tämäkin tietokilpailu voidaan ratkaista täältä koska tahansa. Heti kun puhelin soi, mä toivon, että kuullaan oikeat koordinaatit. Ja niin kauan kun mä nyt tässä oon tätä kuvaa myöskin katsellut, mä en löydä sieltä kuin yhden eroavan kuvan. Katselet sieltä rivi kerralla, kuva kuvalta, missä siellä on eroavaisuutta. Sun ei tarvitse kertoa, millä tapaa ne kuvat eroavat muista, kunhan sä kerrot ne koordinaatit ja ne menee oikein. Tarkasta se sun vastaus monta kertaa, että jokainen niistä on oikein. Ja sen jälkeen lähdet ostamaan itsellesi arvo. Mutta pidä kiirettä, koska tää voi ratkaista. Tää voidaan ratkaista koska tahansa. Ja sen jälkeen mennään eteenpäin. Mä tiedän, että siellä on tulossa muitakin tietokilpailutehtäviä. Mutta tää täytyisi täältä nyt ratkaista. Mä tarvitsen mun kuudennen voittajan. 5 pottia ollaan saatu jo jakaa. Ja tää potti on itse asiassa nytten saman kokoinen kuin äskeisessä tietokilpailussa. Se lähti sieltä yhdelle arvan ostaneelle, joka kertoi oikeat vastaukset. Edelleen haetaan 3 eroavaa kuvaa, 3 koordinaatit. Mistä ne löytyy? Täällä mä odottelen, mä yritän täällä samalla myöskin ratkaista tätä. Mutta mulla ei riitä tää näyttö itselle. Katsotaan. Mutta yhden kuvan oon löytänyt. Onko tuolla tosiaan 3 eroavaa kuvaa? Mitä ihmettä? Hei, potti nousee 500 €. 500 € lähtee nyt yhdelle arvonostaneelle, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Onko tää liian haastava? Toivottavasti siellä on nyt edes 1 henkilö, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Sä voit tällä hetkellä olla ainoa henkilö, joka miettii tuota oikeaa vastausta. Eli lähden mukaan. Sieltä täytyisi. Potti nousee 500 €. Se lähtee täältä aivan varmasti yhdelle teistä. 1 arvonostanut henkilö on ainoa, mitä mä täällä tarvitsen. Tää on erittäin vaikea peli. Mä tiedän, että tää ei ole kaikille. Mä tiedän kuitenkin, että monet tykkäävät haasteista. Tässä on sellainen, koska niin kauan kuin mäkin tätä ruutua täällä oon nyt tuijottanut, mä en edelleenkään löydä sieltä kuin 1 eroavan kuvan. Katselkaa sieltä 1 kuva kerralla. Miten ne eroaa? Nyt mä ehkä löysin toisen. Okei, mä oon nyt löytänyt 2. Mutta kuten huomaatte, tossakin kestää, että sieltä löytyy noin kaikki 3. Koita olla nopea. Täällä voi puhelin soida koska tahansa. Ja sen jälkeen mä uskon, että kuullaan oikeat vastaukset. Mä oon löytänyt nyt 2 eroavaa kuvaa. Ja mä oon jo tätä aika pitkään täällä joutunut nyt etsiskellä. Nyt jos sulla siellä on oikeat vastaukset, kaikki 3, tarkastan ne moneen kertaan, että siellä se numero ja kirjain kohtaa siitä tietystä kuvasta. Kirjoita kaikki vastaukset ylös. Sen jälkeen nosta itsellesi arpa. 500 € on nyt suurin potti, joka täällä on ollut tämän lähetyksen aikana. Se lähtee täältä aivan varmasti yhdelle arvonostaneelle, joka tämän pystyy ratkaisemaan.
Mä en tässä voi oikeasti uskoa, että siellä on oikeasti 3 kuvaa. 2 mä oon löytänyt. Ja tässä meni oikeasti aikaa, että mä löysin nää. Tule lähemmäs ruutua. Katsele sieltä kuva kuvalta. Mä toivon, että siellä on nyt 1 henkilö, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Ja vaikka et olisi koskaan onnenarpa itsellesi ostanut, tee tästä kerrasta ensimmäinen. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi. Se voi soida koska tahansa. Ja silloin mä uskon, että me kuullaan oikea vastaus. Mutta tarkastakaa ne teidän vastaukset. Mä en halua enempää vääriä vastauksia. 3 väärää vastausta ollaan kuultu tämän lähetyksen aikana. Eli ei enempää vääriä vastauksia, koska niistä potti jää tänne. Onko ideoita? Oletko sä pystynyt ratkaisemaan tämän jo? Siellä varmasti monet ovat tällä hetkellä tekemässä muita juttuja, kun katselevat Onnenarvon suoraa lähetystä. Normaali arki on alkanut, koululaiset on kouluissa, vanhemmat on töissä varmasti monella tähän aikaan. Kuinka moni siellä katselee suoraa lähetystä? Helsingissä on ainakin upea sää myöskin. Siellä monet, jos esimerkiksi lomaa viettävät, niin ovat nautiskelemassa varmasti auringosta ulkona. Eli nyt jos sinä siellä satut olemaan, sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka näitä oikeita vastauksia miettii. Lähde mukaan. 0600 03000. Meillä siis hyvän tekeväisyys arpajaiset menossa ja Onnenarvon tuotto sinne Tesy ry:n toimintaan menee. Turun eläinsuojeluyhdistys. Heillä muun muassa on tämmöinen eläinpelastusauto, jolla pystytään sitten esimerkiksi loukkaantuneita eläimiä pelastamaan, hoitamaan myöskin. Ja tämmöisillä meidän tuotoilla juurikin tuetaan sitten esimerkiksi eläinlääkärikäyntejä näille loukkaantuneille eläimille tai orvoille eläimille, jotka on hylättyjä. Osta itsellesi arpa. Lähde tukemaan hyvää. Voit voittaa itsellesi upeita arpajaisvoittoja. Ja myöskin sulla mahdollisuus päästä tänne suoraan lähetykseen vastaamaan tietokilpailutehtävään. Tällä hetkellä eläinaiheinen peli täällä menossa myöskin. Siellä on tuommoisia käveleviä ankkoja tai käveleviä lintuja. Ja nyt täytyisi 3 eroavaa kuvaa sieltä löytää. Mistä ne löytyy? Tämäkin tietokilpailu voi päättyä koska tahansa. Mä tiedän, että siellä varmasti on tulossa seuraavia tietokilpailuja. Mutta nyt tähän tarttisin ratkaisun. 500 € on noussut pottiin. Se on nyt suurin potti tämän lähetyksen aikana tähän asti. Kenestä tulee 6. voittaja? 5 pottia on saanut jakaa. Mä oon tässä aika paljon tätä kuvaa nytten yrittänyt katsella. Mä löydän 2 eroavaa kuvaa sieltä, mutta sehän ei riittäisi. Mä tarvitsen siis 3 koordinaatit. 3 numeroa, 3 kirjainta. 1 tai 2 ei riitä. Mä tarvitsen kaikki 3. Kirjoita myöskin sun vastaukset ylös, jotta ne ei sitten vain unohdu. Kenestä tulee? Hei, siellä arva nostanut henkilö linjalla. Kuka siellä? Täällä on Eeva. Moi Eeva, kerro sun vastaukset. Siihen peuran juttuun. Nyt ei ole peura enää menossa. Nyt on täällä tämmönen lintu.
Ootko sä suoran lähetyksen äärellä? Voi paska. Voi ei. Oota, pieni hetki. Kato, kun mä soitin monta kertaa sinne. Mm-hmm. Hyvä. Kiitos siitä. Okei, lintujuttu. Kyllä. Joo, mulla on vastaukset. Kerro. D6. Mm-hmm. Joo, lintuhomma. Mulla on tässä vastaukset. Eli Bertta 6. Eli B6. Mm-hmm. Bertta 6. Eeva 9. Eeva 9. Ja D2. D2. Ne meni oikein. Kyllä, hei mieletöntä, 500 € lähti sinne. Olipas jännittävää. Siellä ei varmaan nyt oltu enää sitten suoran lähetyksen äärellä, mutta hän oli siellä kirjoittanut vastaukset ylös, joten saatiin oikea vastaus. Huhhuh. Näin tää menee. Täällä voi siis puhelin soida koska tahansa ja silloin me mennään eteenpäin, kunhan me kuullaan niitä oikeita vastauksia. Nyt mennään sitten eteenpäin. Otetaan pikkasen täällä grafiikoita. Mä en edes tiedä, minkälainen seuraava tehtävä on. No niin, sieltä tuli. Etsi kuvasta yksi eroavaisuus. Eli onko niin, että tässä pitää sitten tietenkin selittää, että mikä siellä sitten eroaa? 30 € tuli pottiin. Mistä tuolta nyt sitten löytyy eroavaisuus? Siellä on tommosia pikkusia, onko noin tommosia murmeleita? Ihania. Tää on kiva, kun täällä on eläinaiheisia pelejä. 0600 03000. Pystytkö sä nyt löytää täältä yhden eroavaisuuden? Mikä siellä mahtaa olla? Kuten huomaatte, täällä studiossa voi puhelin soida koska tahansa. Arva nostanut henkilölinjalla, kuka siellä? No Jukka täällä, hei. Moi Jukka, kerroppas yksi eroavaisuus. No, se on siinä ensimmäisessä kuvassa tuolla pienemmällä, niin tuo maha, jos on tassuna, tuo maha on valkoinen kohta siinä. Mitäs sieltä, tuliko se? Se oli oikein. Kyllä, sieltä tuli oikea vastaus. Onnittelut Jukka, 30 lähti sinne. Mieletöntä, mennään eteenpäin. Kuten huomaatte, puhelin voi soida täällä koska tahansa. Ja nytten sinne tuli tommonen aivan mielettömän upea valkoinen tiikeri, kertaa 2. Onkohan siellä ehkä isä ja äiti? Ja nyt sieltä täytyy sitten yksi eroavaisuus löytää. 30 on edelleen täällä potissa. Puhelin voi soida koska tahansa, kuten huomaatte. Eli pitäkää silmällä, mitä nyt sitten täällä suorassa lähetyksessä tapahtuu. Tämä meni nyt mun mielestä heti jo haastavammaksi, koska siellä on paljon yksityiskohtia. Mulla on täällä edelleen pieni näyttö. Tulkaa hei lähemmäs TV-ruutua. Katselkaa tarkasti, missä siellä nyt sitten eroavaisuutta löytyy. Mitä ihmettä? Mäkin tulen täältä lähemmäksi. Yritän mietiskellä. Siellä on paljon yksityiskohtia. Todella upea eläin. Me ollaan itse asiassa tänään menossa Korkeasaareen perheen kanssa tämän lähetyksen jälkeen. Ja siellä nyt ei mun mielestä valkoisia tiikereitä ole, mutta tiikereitä on. Ja mun 9-vuotias tyttö odottaa niitä. Odotan karhuja. Mun mielestä ne on tosi, tosi upeita eläimiä. Ja sieltä tyttö myöskin odotti apinoita. Mutta 30 € on nyt täällä. Täällä potissa. Katsotaan, saadaanko oikea vastaus. Hei, siellä on arvo nostanut henkilölinjalla. Kuka siellä? Kaija. Moi Kaija, kerro sun vastaus. Mitä tässä täytyy kertoa nyt? Se pitää nyt jotenkin sitten selittää. Ai, nyt ei saa sanoa vaan, että kumpi. Ei kumpi, vaan se täytyy selittää se eroavaisuus. Oikea. No, se on pikkasen vaikea, kun ei ole vielä keksinyt sitä eroavaisuutta. Eli tuleeko vastausta? Odotan nyt vähän. Se pitää nyt jotenkin sitten selittää. Eikö sanoa vaan kumpi? Ei kumpi, vaan se täytyy selittää se eroavaisuus. Oikea.
Tuleeko vastausta? Me ei voida odottaa. No sanotaan, että tuolla pikkusemmalla leijonalla on vasen korva erilainen. Ei, se on väärin. Mennään eteenpäin. Ei ollut oikea vastaus, valitettavasti. Eli väärä vastaus saatiin. Olkaa tarkkoja, mitä täällä suorassa lähetyksessä tapahtuu. Meidän täytyy mennä koko ajan sitten nopeasti eteenpäin. Eli sulla täytyisi olla se vastaus antaa sitten heti. Mutta ei, me saatiin väärä vastaus. Eli jatketaan tällä. Jatketaan tällä. 30 euroa siellä edelleen on potissa. Mitä tapahtuu? 40 euroa tulee nyt pottiin. Siellä edelleen tämmöiset valkoiset tiikerit ovat, onkohan sitten isä ja äiti ehkä. Siellä täytyisi löytää yksi eroavaisuus ja sun täytyy siis nyt selittää, että millä tapaa siellä toi eroavaisuus on. Mikä tää? Hei, siellä yksi arvo nostanut henkilö linjalla. Kukas siellä? Seija. Moi Seija, kerro sun vastaus. Tässä ensimmäisessä kuvassa niin pienellä tassussa on kolme näitä pientä turvepala puuttuu ja tuolla on noita mustia merkkejä yksi ja tuossa on kolme. Mitäs sanoo tuotanto? Menikö oikein? Se on oikein, kyllä Seija. Se on ihan oikein. Juurikin näin. Sieltä vähän puuttui tommosia. Onko ne sitten näitä tämmösiä viivoja tässä tiikerissä? Hyvä. Sieltä 40 lähti Seijalle. Todella hyvä. Okei. Tää menee vaikeammaksi. Nyt etsi kuvasta kaksi eroavaisuutta. Se pitäisi nyt tulla tonne tehtävänantoon. Lisää tiikereitä. Ihania eläinaiheisia tietokilpailutehtäviä. Nyt me etsitään kahta eroavaisuutta. Siis kattokaa. Täällä on todella paljon pieniä yksityiskohtia, eli nyt täytyy tulla lähemmäs ruutua. Tää näyttää todellakin haastavalta. Siellä on 40 edelleen potissa. Okei, nostetaan pottia 200 euroa. 200 euroa lähtee nyt yhdelle arvonostaneelle, joka pystyy kertomaan mulle, missä siellä on kaksi eroavaisuutta. Apua! Saadaanko me tähän oikea vastaus? Ne näyttää siis todellakin samanlaisilta. Siellä kuitenkin kaksi eroavaisuutta löytyy. Heti kun sä löydät noi eroavaisuudet ja pystyt mielestäsi sitten minulle ne selittää täällä suorassa lähetyksessä, niin lähde mukaan 0600 03000. Nämähän on tosi hauskoja tietokilpailuja. En oo koskaan, siis mä en oo juontanut tämmösiä tietokilpailutehtäviä. Mun mielestä on tosi hauskoja. Ihania kuvia, eläinaiheisia kuvia. Meillähän siis Onnenarvassa tuotto menee Tesy ry:n toimintaan, eli eläinsuojeluyhdistyksen toimintaan. Siellä luonnonvaraisia eläimiä auttavat Tesy ry ja myöskin tämmöisiä hylättyjä tai kaltoin kohdeltuja eläimiä. Ihanaa. Lähtekää kaikki tukemaan heidän toimintaa ostamalla arpoja. Kiitos jo jokaiselle, jotka olette arpoja ostaneet. 0600 03000. Nyt on tietokilpailutehtävä menossa. Ties kuinka mones jo. Me ollaan saatu todella monta pottia jakaa jo tämän lähetyksen aikana. Todella mielenkiintoinen lähetys ollut. Nyt on noussut pottiin myöskin 200 euroa. Ja siellä on tämmöinen tiikeriaiheinen kuva kertaa kaksi. Ja nyt sieltä sitten kaksi eroavaisuutta täytyisi löytää. Mä tiedän, että te olette todella hyviä näissä. Tulkaa lähemmäksi ruutua. Keskity. Sä varmasti sieltä pystyt noi eroavaisuudet löytää. Mutta haastava on. Mulla on täällä pieni TV-ruutu, josta itse seuraan, mitä suorassa lähetyksessä tapahtuu. Yritän samalla välillä katsoa, että mistä noi löytyis. Mä en kyllä löydä. Tää on kyllä siis todella haastava. Vaikeampi, mitä mä ajattelin. Itse asiassa ehkä vaikein tietokilpailutehtävä, jota mä oon itse nähnyt.
sieltä pikkasen saadaan teille isonnettua noita kuvia. Se on hyvä. Toivottavasti nyt tämä pikkasen teitä auttaa. Tämä on haastava. Kuinka monella siellä on tarkat silmät? Tulkaa lähemmäksi ruutua. Keskity hetki. Kirjoita vaikka muutamalla sanalla ylös nuo eroavaisuudet. Muistakaa, että puhelin voi soida täällä studiossa koska tahansa, kuten olette huomanneet. Ja ollaan kuultu sekä oikeita että vääriä vastauksia. Varmista, että se sun vastauksesi on oikein, että pystyt selittämään nuo eroavaisuudet mahdollisimman tarkasti. Potissa 200 euroa. Kahdesta eroavaisuudesta. Toivottavasti tästä ei nyt tullut liian haastava. Kuinka moni tämän pystyy ratkaisemaan? Sä voit tällä hetkellä olla ainoa henkilö, joka tämän pystyy ratkaisemaan. 400 euroa nousee pottiin. 400 euroa kahdesta eroavaisuudesta. Tule lähemmäs ruutua. Tarkastelet sieltä jokaisen sentin näistä kuvista. Missä siellä löytyy eroavaisuutta? Haastava on. Ja heti kun olet löytänyt, lähde mukaan. Älä odota mitään parempaa hetkeä, se on tässä ja nyt. Täällä voi soida puhelin koska tahansa. Mä luulen, että kuullaan oikea vastaus. Ja sitten mennään eteenpäin. Sä voit jo vaikka valmiiksi painaa tuon 0600-03000 siihen puhelimeen. Lähteä mietiskelemään noita eroavaisuuksia. Ja heti kun ne sieltä löydät, niin lähde mukaan. Mäkin yritän täällä tirkistellä. Mä olen pystynyt löytämään sieltä yhden, mutta en toista. Hauska peli kuitenkin. Tämmönen erilainen, mitä normaalisti. Ihania eläinaiheisia. Tietokilpailuja ollut itse asiassa koko lähetyksen. Katselet sieltä vaikka noita kaikkia tiikerin viivoja. Olisiko siellä jotain eroavaisuutta? Löytyykö silmissä jotain eroavaisuutta? Ehkä nenässä? Tämä meni kertaheitolla vaikeaksi. Erittäin vaikea peli. Tuli jälleen sinne ruutuun. Toivottavasti siellä on edes yksi henkilö nyt, joka tämän on pystynyt ratkaisemaan. 500 euroa nousee potti. 500 euroa kahdesta eroavaisuudesta. Ne molemmat täytyy mennä oikein. Heti kun sä luulet tietäväsi noi vastaukset, lähde mukaan. Kirjoita ne vaikka ylös paperille muutamalla sanalla, mahdollisimman tarkkaan. Muakin kiinnostelee, että mistä noi eroavaisuudet löytyy. Yhden mä pystyin löytämään sieltä, mutta en vieläkään toista. Katselet sieltä jokaisen sentin tuosta kuvasta vuoron perään. Mä en löydä.
Tulkaa lähemmäs ruutua, jos ette näe noita pieniä yksityiskohtia. Mä tiedän, että tää on haastava. Tää on itse asiassa mun mielestä haastavin tähän asti tässä lähetyksessä. Mä en todella löydä sieltä kuin yhden. Toivottavasti siellä on nyt edes yksi henkilö, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Lähde ehdottomasti mukaan heti, kun tiedät vastaukset. 0600 03000. Sä voit tällä hetkellä todella olla se ainoa, joka tämän pystyy ratkaisemaan. Mulla on täällä 500 euroa. Kenen kanssa päätetään tämä tietokilpailu? Täällä voi soida puhelin koska tahansa. Edes mulla sitä ei kerrota, milloin täällä puhelin soi. Eli älä ainakaan aikaile, älä odota mitään parempaa hetkeä, se on tässä ja nyt. Kenestä tulee 7. voittaja tämän lähetyksen aikana? Tässä erittäin vaikeassa pelissä. Mä en todella löydä sieltä kuin yhden eroavaisuuden. Tää on todellakin vaikeampi kuin se edellinen tietokilpailu. En kyllä löydä. Toivottavasti sä pystyt tämän ratkaisemaan. Siellä edellisissä tietokilpailutehtävissä etsittiin koordinaatteja. Nyt etsitään eroavaisuuksia, jotka sun täytyy pystyä selittämään suorassa lähetyksessä. Jos sinusta tuo yksi arvonnostanut henkilö tulee, teitä arvonnostaneita yhdistellään tänne satunnaisesti pitkin lähetystä. Ja nyt nousee pottiin 600 euroa. 600 euroa kahdesta eroavaisuudesta, jotka pystyt selittämään täällä suorassa lähetyksessä. Tää on haastava, mutta tää on mun mielestä tosi hauska tietokilpailu myöskin. Ihana eläinaiheinen tietokilpailu. Meillä siis Onnenarvan tuottohan menee Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. He auttavat sekä luonnonvaraisia eläimiä että tämmöisiä hylättyjä kotieläimiä. Sieltä mahdollisuus esimerkiksi adoptoida uusi lemmikki. Lähtekää mukaan tukemaan hyvää. Mistä noi eroavaisuudet löytyy? Mä oon sieltä yhden löytänyt ja mä oon aika pitkään tätä jo tässä nyt tuijotellut. Tulkaa lähemmäs ruutua, jos ei sieltä noin pienet yksityiskohdat erotu. Tai kun ei erotu, koska siellä on paljon pieniä yksityiskohtia. Katselet sieltä sentti kerralla molempia kuvia. Toivottavasti sulla on tarkemmat silmät kuin mulla. Koska mä löydän sieltä tosiaan vain yhden eroavaisuuden. 600 euroa on nyt noussut pottiin pikkuhiljaa. Se täältä aivan varmasti lähtee yhdelle arvonostaneelle, joka pystyy kertomaan nuo vastaukset. Sä voit tällä hetkellä olla vaikka se ainoa, joka tän on ratkaissut. Kuinka moni siellä tällä hetkellä katselee suoraa lähetystä? Normaali arki on alkanut, monet on töissä tähän aikaan, tekemässä muita asioita, kun katselevat suoraa lähetystä. Helsingissä on ainakin upea sää tällä hetkellä. Monet siellä nautiskelee ulkoilmasta varmasti. Me ollaan perheen kanssa tänään lähdössä Korkeasaareen. Siellä mun tytär odottaa juuri tämän eläimen näkemistä. Toivottavasti kun on näin lämmin päivä, tiikerit on ulkona
usein ne piiloutuu, kun on lämmintä. Katsotaan. Itse odottelen karhuja siellä nähtäväksi. Oletko sä pystynyt ratkaisemaan tämän? Jos olet, lähde ehdottomasti mukaan. Täällä voi puhelin soida koska tahansa studiossa ja silloin me varmasti kuullaan oikeat vastaukset. 3 väärää vastausta ollaan valitettavasti tämän lähetyksen aikana kuultu täällä studiossa. Silloinhan potti ei liiku, eli varmista, että ne sun vastaukset ovat oikein. Että sä pystyt selittämään ne mahdollisimman tarkasti täällä suorassa lähetyksessä. Jos sinusta tuo yksi arvo nostanut tulee. Mä olen löytänyt täältä 1. En valitettavasti 2, eli toivottavasti sulla on tarkemmat silmät kuin minulla. Tule lähemmäs ruutua. Tarkastelet noita sentti kerralla. Mistä sieltä löytyy eroavaisuutta? Puhelin voi soida koska tahansa. Silloin täältä aivan varmasti toi 600 euroa lähtee, kunhan me kuullaan oikea vastaus. Mä en haluaisi odotella enää kauaa. Kenestä tulee 8 voittaja tämän lähetyksen aikana? Ollaan saatu jakaa monta pottia oikeista vastauksista. €700 nousee nyt pottiin, kunhan sieltä kuulen oikeat vastaukset. Toivottavasti siellä on edes 1 henkilö, joka tämän nyt pystyy ratkaisemaan. Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka noin 2 eroavaisuutta on löytänyt. Mulla ei ole täällä niin tarkat silmät, että mä löytäisin noin molemmat. 1 löysin. Se löytyi aika nopeasti, mutta 2 mä en millään löydä. Yritä katsella sieltä sentti kerralla noita kuvia. Heti kun tiedät vastaukset, niin lähden mukaan. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin pirisee studiossa. Se voi soida koska tahansa. Tänään se on täällä soinut ilman kelloja tai yhtään mitään. Kenestä tulee 8 voittaja? Täällä on nyt suurin potti tämän lähetyksen aikana tähän asti. Ja se täältä aivan varmasti lähtee, kunhan mä kuulen oikeat vastaukset. Kirjoita ne vastaukset myöskin ylös. Mahdollisimman tarkasti yrität selittää, missä siellä eroavaisuutta on. Millä tapaa ne eroavat. Tuntuu, että tämä on kyllä haastavin nyt tähän asti näissä tietokilpailutehtävistä tänään. Siellä edellisissä, kun etsittiin eroavaisuuksia, niin sun ei tarvinnut selittää, miten ne erosivat. Sieltä täytyy siis kuulla koordinaatit, mutta nyt tässä tehtävässä on pikkasen eri. Nyt sun täytyy selittää, miten ne eroavat nuo kohdat sieltä. Eli kirjoita vaikka ne vastaukset jotenkin lyhyesti ja ytimekkäästi ylös itsellesi. Jos sinusta tuo arvo nostanut tulee, joka tänne yhdistyy, mä tarvitsen vastaukset heti. Siinä vaiheessa ei voi enää alkaa mietiskelemään, että mitkä ne mahtaisi olla. Tää on erittäin vaikea.
mä pystyisin tässä ihan omin silmin toteamaan, koska mä en löydä sieltä kuin yhden eroavan asian. Pystytkö sä löytämään noin kaksi? Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka tän on ratkaissut. Tule lähemmäs ruutua, jos noi pienet yksityiskohdat ei näy vaikka sinne sohvan pohjalle. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi. Se voi soida koska tahansa. Onko ideoita? Millä tapaa nää sieltä eroa? Yhden mä oon löytänyt. Mä en vieläkään löydä toista. Mullekaan siis ei ole kerrottu vastauksia. Heti kun tiedät vastaukset, lähde mukaan. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi. Tule lähemmäksi ruutua. Kirjoita vastaukset ylös mahdollisimman selvästi, lyhyesti, ytimekkäästi. Mistä siellä löytyy eroavaisuutta? Ja sen jälkeen lähdet mukaan. Mä toivotan myöskin jokaiselle hyvää arpajaisonnea, koska onnen arpahan on siis hyväntekeväisyysarpajaiset. Hei, me lähdetään nyt pienelle mainostauolle katsomaan video onnen arvasta ja tullaan sitten ihan kohta takaisin. Palataan pian. Lähetä viesti arpanumeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon paljon muuta. Lähetä siis heti viesti arpanumeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. Ja tervetuloa takaisin onnenarvan pariin. Meillä on täällä todellakin jännittävät hetket tällä hetkellä menossa. On eläinaiheinen tietokilpailutehtävä, josta täytyisi nyt sitten löytää kaksi eroavaisuutta. Ja sun täytyisi siis selittää ne täällä suorassa lähetyksessä, jos sinusta tämä yksi arvonostanut henkilö tulee, joka tänne yhdistyy. Teitä arvonostaneita on yhdistelty tänne satunnaisesti pitkin lähetystä. Me ollaan saatu jakaa monta pottia. Valitettavasti 3 väärää vastausta ollaan kuultu. Nyt mä en halua vääriä vastauksia, koska niistähän ei potti lähde. 700 euroa on täällä tarjolla. Se lähtee aivan varmasti, kunhan mä kuulen oikeat vastaukset. Ja tää on todella vaikea peli. Se tonne on kirjoitettu. Meillä ei ole paljon enää aikaa, joten mä tarvitsisin tähän voittajan nyt. Tule lähemmäs ruutua. 800 euroa nousee nyt pottiin. 800 euroa. 2 eroavaisuutta. Älä aikaile, heti kun sä tiedät vastaukset. Lähde mukaan 0600 03000. Lähdet myöskin tukemaan eläinsuojeluyhdistyksen toimintaa Tesy ry:lle. Meillä onnenarvassa tuotto menee. Mä olen pystynyt löytämään täältä yhden eroavaisuuden. Mulla on aika pieni ruutu täällä, joten tule lähemmäs ruutua. Katselet sieltä sentti kerralla
näitä kuvia. Ihania tiikereitä. Miten ne eroavat toisistaan? Ne näyttää täysin samanlaisilta kuvilta, mutta jotain eroavaisuutta siellä on. Millä tapaa ne eroaa? Sun täytyy tulla ne kertomaan mulle täällä suoraan lähetykseen. Jos ne menee oikein, 800 € lähtee. Se on todellakin suuri potti. Se on tavoittelemisen arvoinen potti. Sitä ei tulla mitenkään jakamaan, jos mä kuulen vain yhden oikean vastauksen. Eli mä tarvitsen molemmat vastaukset. Mistä nämä eroavaisuudet löytyy? Heti kun tiedät vastauksen, lähde mukaan. Meillä ei ole kauheasti enää aikaa, joten nyt täytyy olla nopea. Mä tarvitsen tänne 8. voittajan. Ollaan saatu monta pottia jakaa. Valitettavasti 3 väärää vastausta myöskin ollaan kuultu. Joten niitä ei enää. Mä tiedän, että tää on haastava. Vaikuttaa varmasti ensisilmäyksellä aivan mahdottomalta. Mutta tää on mahdollista ratkaista. Kaikki, mitä sä tarvitset, on sun kasvojen edessä. Sun täytyy vaan etsiä noi eroavaisuudet. Mutta nyt kello tikittää. Meillä ei ole aikaa tuhlattavaksi. Heti kun tiedät vastaukset, lähde mukaan. Älä aikaile, älä odota mitään parempaa hetkeä, se on tässä ja nyt. Kenelle tuo 800 € lähtee? Kenestä tulee 8. voittaja tämän lähetyksen aikana? Muista, että molemmat eroavaisuudet täytyy mennä oikein, jotta toi potti täältä liikkuu. Ja sulla täytyy olla vastaus antaa saman tien. Jos susta tulee tuo arvonnostanut henkilö, joka tänne yhdistyy, siinä vaiheessa ei voi enää kauheasti alkaa mietiskelemään, että no, mitäs ne eroavat jutut niissä kuvissa sitten onkaan. Mutta mä luotan teihin. Te olette todella hyviä näitä aina ratkaisemaan. Kirjoita vaikka muutamalla sanalla molemmat eroavaisuudet jonnekin lapulle, jotta ne sitten tulee sieltä kun apteekin hyllyltä, jos tänne yhdistyt. Mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi, mutta mä tarvitsisin vastauksen nyt. Eli nyt tai ei koskaan. Toivottavasti tää ei ole liian haastava. Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka tän on ratkaissut. Mä tiedän, että tää on erittäin vaikea, mutta ei mahdoton. Sun täytyy vaan etsiä nuo eroavaisuudet. Tule lähemmäs ruutua. Katselet tarkasti molempia kuvia sentti kerralla. Kirjoita molemmat eroavaisuudet muutamalla sanalla, lyhyesti, ytimekkäästi ylös, jotta sä pystyt sitten kuvailla ne mahdollisimman tarkasti täällä suorassa lähetyksessä. Kenestä tulee tää yksi arvonnostanut henkilö, joka tänne yhdistyy? Kuullaanko me tähän tietokilpailutehtävään oikea vastaus? Täällä voi puhelin soida koska tahansa, kuten olette huomanneet. Mutta niin kauan, kun täällä ei puhelin soi, kun tämä tietokilpailu on täällä ruudussa ja potti näkyy ruudussa, sulla on mahdollisuus olla mun 8. voittaja tämän lähetyksen aikana. Mutta nyt ei tosiaan ole aikaa enää tuhlattavaksi. Täällä ohjelma-aika hupenee koko ajan, joten mä tarvitsisin nyt tähän voittajan. Sä voit tällä hetkellä olla ainoa, joka tätä miettii.
mitkä ovat nämä kaksi ratkaisua. Mä oon tässä jonkin aikaa näitä silmäillyt. Mä oon löytänyt sieltä vain yhden eroavaisuuden. Se löytyy aika nopeasti, mutta toista mä en ole vieläkään löytänyt. Toivottavasti sulla on siellä tarkemmat silmät. Tule lähemmäs ruutua. Tarkastele kuvia. Sentti kerralla sieltä. Pystytkö sä löytämään? Lähde ehdottomasti mukaan, jos pystyt. Vaikka et olisi itsellesi onnenarpaa koskaan nostanut, tee tästä kerrasta ensimmäinen. Onnenarpahan on siis hyväntekeväisyysarpajaiset meillä Turun eläinsuojeluyhdistykselle. Menee tuotto heidän toimintaansa. Ja hei, katsokaa. Meillä on ohjelma päättymässä. Mitä ihmettä? Lähetys on mennyt aivan mielettömän nopeasti taas. Miten nämä meneekin niin nopeasti teidän kanssa? 800 euroa on edelleen täällä siis tarjolla. Kenestä tulee nyt tämä viimeinen arvon ostanut, joka tänne sitten yhdistyy? Meillä on siis ohjelma päättymässä. Nyt jos koskaan, lähde mukaan 0600 03000. Täällä mä odottelen ainoastaan sitä, että puhelin soi ja me kuullaan oikea vastaus. Sen jälkeen mekin täältä poistutaan ihanan kesäpäivän viettoon. Me ollaan perheen kanssa lähdössä Korkeasaareen juurikin katsomaan näitä eläimiä. Ja 9-vuotias tyttö toivoo, että siellä noi tiikerit on esillä. Itse odotan karhuja myöskin siellä. Viedään mun 2-kuukautinen poika ensimmäistä kertaa Korkeasaareen, joten tänään on tärkeä päivä. Nyt on ohjelma siis päättymässä. Nyt jos koskaan, lähde mukaan 0600 03000. Mä en voi päättää tätä ohjelmaa ilman voittajaa. Eli älä aikaile. Kuka tän on pystynyt ratkaisemaan? Oletko se sinä? Lähde mukaan. Nyt on aivan viimeiset hetket ja viimeinen mahdollisuus. Sieltä ei taida pottikaan nousta enää. Se on nyt 800 euroa. Se on suuri potti. Se on tavoittelemisen arvoinen. Muistakaa, että sitä ei voida myöskään jakaa millään tapaa. Eli jos mä kuulen vain yhden oikean vastauksen, yhden eroavaisuuden, niin potti ei lähde. Kaksi eroavaisuutta täytyy mulle pystyä antaa, jos sinusta tulee tuo yksi arvo nostanut, joka tänne yhdistyy. Meillä on ollut todellakin jännittävä lähetys. Monta pottia on saanut jakaa. Kenestä tulee 8. voittaja? 3 väärää vastausta ollaan kuultu lähetyksen aikana ja niistähän pottia ei lähde, joten varmista se sun vastauksesi. Varmista, että se on oikein. Kirjoita vaikka muutamalla sanalla ylös nämä eroavaisuudet, jotta sitten sulla on se vastaus heti, jos sä tänne yhdistyt. Siinä vaiheessa ei voi enää alkaa mietiskelemään ihan kauhean kauaa, mutta nyt tai ei koskaan. Sä voit edelleen tällä hetkellä olla ainoa, joka tän on ratkaissut. Kuinka moni siellä on suoraa lähetystä katselemassa? Normaali arki on alkanut, monet on töissä tähän aikaan. Nyt jos sinä siellä satut olemaan, lähde mukaan. Mä odotelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin soi ja kuullaan oikeat vastaukset. Erittäin vaikea peli, ohjelma on päättymässä, kaikki on tältä erää päättymässä, joten nyt tai ei koskaan. Todellakin jännittävää. Mitä tapahtuu? Kenen kanssa ratkaistaan tämä? Kenestä tulee 8. voittaja tämän lähetyksen aikana? Mä oon aivan varma, että tää pystytään täältä ratkaisemaan. Nyt jos sulla on noi eroavaisuudet mielessä, niin lähde mukaan. 0600 03000, nyt on aivan viimeiset hetket lähteä mukaan. Meillä ohjelma on päättymässä, kaikki päättymässä tältä päivältä. Meidänkin täytyy täältä lähteä studiolta, vaikka mä jaksaisin todellakin näitä tietokilpailutehtäviä teidän kanssa täällä vieläkin jatkaa. Ohjelma-aika kuitenkin on päättymässä, valitettavasti. Nopeasti on mennyt tämä lähetys teidän kanssa. Mitä tapahtuu? Kuullaanko me tähän viimeiseen tietokilpailutehtävään oikea vastaus?
800 euroa. Se on tavoittelemisen arvoinen potti. Kenelle se täältä lähtee, se voit edelleen olla sinä. Niin kauan kun minä täällä höpötän, niin kauan kun täällä tietokilpailutehtävä on ruudussa ja 800 euroa näkyy, se voi olla sun. Niin kauan kun täällä puhelin ei soi, sä voit lähteä mukaan. Toisaalta puhelin voi soida koska tahansa. Eli älä ainakaan aikaile, älä odota mitään parempaa hetkeä. Se on tässä ja nyt meillä on ohjelma päättymässä. 0600 03000. Mä haluan myöskin kiittää jokaista, jotka olette lähteneet ostamaan onnen arpoja. Olette lähteneet tukemaan Tesy ry:n toimintaa, eli Turun eläinsuojeluyhdistyksen toimintaa. Heillä muun muassa tämmöinen eläinpelastusauto, eli jos siellä on joitain loukkaantuneita luonnonvaraisia eläimiä, niin tällä autolla pystytään niitäkin sitten pelastamaan. Ja siellä Turun eläinsuojeluyhdistyksellä on tämmöinen adoptiomahdollisuus myöskin hylätyille tai kaltoin kohdelluille eläimille. Kannattaa sieltä heidän nettisivuilta käydä lukemassa lisää myöskin aiheesta. Mutta kiitos jokaiselle. Ja nyt mä tarvitsisin tähän tietokilpailutehtävään vielä voittajan. Meillä on ohjelma päättymässä, eli nyt tai ei koskaan. 0600 03000, se on tuo numero, josta voit itsellesi arvan ostaa. Siellä myöskin toivottavasti monet ovat voittaneet näitä upeita arpajaisvoittoja. Kuulet sen ensin siellä linjalla ja sen jälkeen sulla myöskin mahdollisuus tänne suoraan lähetykseen on päästä vastaamaan tietokilpailutehtävään. Mulla on edelleen täällä 800 euroa potissa. Nyt ohjelma on päättymässä. Eli ohjelma-aika hupenee ihan koko ajan. Sinne tuli nyt 2 minuutin kelloruutuun. Ja kun se sieltä käynnistyy, se tarkoittaa, että sen enempää aikaa ei ole. Sieltähän se lähti käyntiin. Tuotanto laittoi juuri kellon ruutuun ja käynnisti sen. Ohjelma on päättymässä. Nyt ei todella ole aikaa tuhlattavaksi. Sä voit sieltä edelleen lähteä mukaan. Vielä ehdit näpytellä tuon numeron 0600 03000. Oletko sä pystynyt ratkaisemaan tämän tietokilpailutehtävän? 2 eroavaisuutta. Mä olen itse henkilökohtaisesti sieltä löytänyt vain 1. Toivottavasti siellä on nyt edes 1 henkilö, joka tämän on pystynyt ratkaisemaan. Mä tarvitsen tänne 1 arvan ostaneen henkilön. Sun täytyy kuvailla mulle nämä eroavaisuudet. Ja jos ne molemmat menee oikein. Täältä lähtee tuo potti. Siellä on vielä minuutti aikaa kellossa, eli viimeiset sekunnit on käynnissä. Nyt on kiire. Nyt jos sinne satuit vasta tulemaan kanavalle, tervetuloa. Täällä on aivan pienen hetken enää onnenarpa ruudussa. Meillä tietokilpailutehtävä, todella jännittävä sellainen, vaikea sellainen. 2 eroavaisuutta täytyisi löytää noista kuvista. Mitkä nuo eroavaisuudet on? Tule kertomaan ne mulle tänne suoraan lähetykseen. Osta itsellesi arpa 0600 03000 vieläkin ehdit. Niin kauan, kun täällä kello on käynnissä, minä näyn täällä ruudussa, tehtävä on ruudussa ja potti on ruudussa, niin sulla on aikaa. Mutta se hupenee koko ajan. Viimeiset 15 sekuntia on siellä kellossa. Nyt tai ei koskaan. Mikä tämä ratkaisu on? Mä tarvitsen molemmat eroavaisuudet. 1 ei riitä. Molemmat täytyy mennä oikein. Kello tuli nyt 0. Mitä tapahtuu? Kuullaanko me oikeat vastaukset tähän? Tämän lähetyksen aikana valitettavasti 3 väärää vastausta ollaan saatu. Mutta enemmän oikeita vastauksia. Kenestä tulee 8. voittaja? Nyt tai ei koskaan. Niin kauan kun täällä ei puhelin soi, niin kauan kun potti näkyy ruudussa, minä höpötän täällä,
sulla on mahdollisuus lähteä mukaan. Kello on kuitenkin nollassa. Ohjelma on päättymässä. Eli nyt mä tarvitsen voittajan. Tämä on todellakin ollut yksi jännitysnäytelmä, koko tämä ohjelma. Me ollaan saatu paljon vastauksia, monta pottia ollaan saatu jakaa oikeista vastauksista. Kenestä tulee 8. voittaja? Mä oon aivan varma, että me kuullaan oikeat vastaukset. Mitä tapahtuu? Miksi täällä ei puhelin soi? Niin kauan kuin täällä puhelin ei soi, sulla on mahdollisuus lähteä mukaan. Näpyttele vielä 0600-03000. 800 € edelleen on täällä. Mä en ole kuullut oikeita vastauksia vielä. Kenen kanssa päätetään tämä ohjelma? Se on suurin potti tämän lähetyksen aikana, joka täältä aivan varmasti lähtee, kunhan mä kuulen noi vastaukset. Ei vain yhtä eroavaa eroavaisuutta, vaan 2 eroavaisuutta täytyisi täällä suorassa lähetyksessä pystyä kertomaan. Mä olen sieltä henkilökohtaisesti löytänyt ainoastaan 1, joten toivon, että siellä enemmän tarkkasilmäisiä on katsomassa. Kello on nollassa. Ohjelma on päättymässä. Mitä tapahtuu? Kuullaanko me oikeat vastaukset? Täällä ei vieläkään puhelin soi. Miksi täällä ei puhelin soi? Niin kauan kuin minä täällä olen, tehtävä on täällä ruudussa. 800 € näkyy, sulla on mahdollisuus. Mutta mä odottelen täällä ainoastaan sitä, että puhelin pirisee, saadaan tänne 1 arvanostanut henkilö ja päästään jakamaan toi potti. Ohjelma on kuitenkin päättymässä. Kello on nollassa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Kenen kanssa päätetään tämä ohjelma? Hei, arvon nostanut henkilö on linjalla. Kuka siellä? No, Kettusesko Hämeenlinnasta. Hei, kerrotko sun vastaukset? Vastaus on oikea. Vasemman tiikerin ylä, tuossa toisessa korvassa on valkoinen, toisessa ei. Kyllä. Ja sitten vasemman silmän alla toisesta puuttuu viiva. Vasemman musta silmän viiva. Alla vai? Päällä. Silmän päällä. Silmän päällä, kyllä. Ne ovat 2 oikeaa vastausta. Sinne lähti 800 €. Onnittelut. Minnekäs päin tämä potti lähti? Hyvinhän se on mennyt. Aurinko paistaa. Kyllä, näin. Ihanaa, että lämpöä vielä riittää. Onnittelut vielä 800 €. Sieltä tuli oikeat vastaukset. Joo. Ja todella mukavaa, että olette kaikki lähteneet tukemaan Tesy ry:n toimintaa. Me nähdään sitten taas huomenna Onnenarvan parissa. Toivottavasti silloinkin tulee yhtä mielenkiintoisia tietokilpailutehtäviä. Sieltä saatiin tästäkin 800 € jaettua äsken. Me saatiin oikeat vastaukset. Pikkasen jännitin, että kuullaanko oikeat vastaukset. Hei, kiitos kaikille, jotka lähditte mukaan tänään ja nähdään huomenna. Moikka moi!